Noniin, päästiin katsomaan nyt sitten nosturille, että miltä tämä näyttää. Anteeksi vähän käheä ääni. Nyt on monesko päivä? Nyt on lokakuun, joku varmaan 6. päivä. Jotain sinne päin. Ollaan vähän tässä pidetty lomaa ja oltiin viime viikonloppuna, siis mä olin FPDAn kavereitten kanssa vähän Puolassa katsomassa DMEC-finaalia ja oltiin siellä sitten katsomassa sillä lailla, että siellä paikallinen selostaja katsoi joka kerta mun päälle siinä vaiheessa, kun se käski Suomi-fania huutaa kuskeille, niin tuli sitten huudettua. Johtuu vain ja ainoastaan siitä. Kyllä. Saatiin auto äsken pois kärryiltä, se on nyt tosiaan pitänyt siellä hötsin jälkeen lomaa, eli käytännössä on ollut kuukauden meillä tuolla aivan nyt niin kuin omissa oloissaan ja me ei olla vielä päästy katsomaan itsekään tänne alle, että mitä kaikkea siellä nyt sitten loppujen lopuksi siellä Kokkolassa tapahtuu, niin ruvetaan kattelemaan. Eli täältä on nyt apukuskin puolelta nyt on vetari otettu pois, että saatiin liikuteltua, mutta siellä nyt kaikki on sillä lailla ehjää tietysti, kun ei sinne mitään tullut, mutta tässä niinku pahan alkuja juuri, eli sehän sai kovan tössin tähän takapyörähän, kun se meni sinne betoniin. Niin tässä on hauska. Toi kynkkä on tuolta taittunut ja murtunut. Se löi vetarin rikki. Sisäpää on aika lailla niinku jumissa. Ja keppi on niinku puoli senttiä liian pitkä tällä hetkellä. Sitten tuolta näkyy paremmin, niin toi kynkkä on murtunut tuolta reiityskohdasta ja se on tosiaan kääntynyt sisälle päin ja vanne on räjähtänyt siinä vaiheessa. Nythän meillä on täällä eri vanne ollut kuljetusta varten, mutta niin vanhan vanteen huuli esimerkiksi, niin tai osa siitä, niin se löytyy täältä. Se on tehnyt tonne kotelorakenteeseen tommosen kodin. Olkoon siellä. No ei kai, otetaan pois hetken päästä, mutta jätetään se sinne, niin saa Jirikin nähdä, kun se tulee paikalle. Sitten eteenpäin mentäessä pakoputki on mennyt tuosta vähän nuuaa. No se johtuu siitä, kun se on Teemu antoi takapäin vähän sitä vauhtia. Niin tosiaan joo. Toi takahäkki. Meinas unohtua, kun me oltiin tässä ulkopuolella. Takahäkki nousi siitä Teemun pususta pystyyn. Ja tässä oli nämä hitsatut laput tässä takakehikossa, niin ne on nyt tosiaan tossa pystyssä. Tää meni sillä lailla ihan hyvin, että se yläri säilyi suurin piirtein ehjänä ja kaikki strategiset paikat on niinku ehjää. Ei olisi niinku sinänsä, ei tullut mitään vesivuotoja eikä mitään muutakaan. Sitten tosiaan tuo pakoputki on saanut kipeetä. Sitten meillä on täällä vaihdelaatikon takapää, niin kuin huomaatte, niin se ei ole ihan niin kuin kohdallaan tällä hetkellä. Eli tää alumiinipalkki on täällä kyllä ehjänä, mutta nämä takakorvat täältä laatikosta, niin ne on, kun nehän on tommoset hahlomaiset. Otan käden pois välistä. Hahlomaiset noin. Niin se on liukunut tuolta pultin alta eteenpäin ja sitä kautta sitten tietysti tullut pois paikoiltaan. Sitten moottorin korvat. Täältä Repsikan puolelta niin toi pillettiuretaanipusla on korkannut. Täällä on niin kuin korva ehjänä kyllä. Mutta toi on tosiaan toi pusla oksentanut itsensä irti. Ja sitten
sitten täältä toiselta puolelta näkyy vähän paremmin, niin toi on mennyt toi korva poikki. Eli kone on tullut pikkusen eteenpäin. Ja sitä nyt ei oikein varmaan kameralle näy, mutta tää runkoaisa, se on tästä apurungon kiinnityksen etupuolelta, niin siellä näkyy kurittu, kun sinne kattelee vähän tarkemmin kameralla. Sinne on varmaan vähän huono nyt yrittää nähdä, mutta siitä nyt näkee, että toi on toi etunurkka kääntynyt tältä puolelta ainakin sisälle päin. Iskaritolppa, tai siis iskaritorni myöskin on mennyt pikkusen sisälle päin, en tiedä vielä paljon. Pojat on vähän lekalla hakkas tätä tukivartta sen verran suoraksi siellä Kokkolassa ja nippus tämän jollakin lailla, tätä ja saatiin rullaavaksi, että on käytännössä olkavarsi ja tolppa ja tukivarsi raidetanko kaikki on sökönä. Ihan niin kuin täysin sökönä, että niille nyt ei oikeastaan saa enää mitään tehdä, mutta ei siinä muuten, niin kuin moottori makaa tuossa apurungon päällä. Öljypohja on ehe ja ei oo sen puolesta mitään ihmeellistä, että niin. Muuta kuin otetaan kone pois keulilta ja ruvetaan väänteleen koppaa taas oikoseksi, niin sen verran täytyy vielä vähän kehua. Vaikka ei omaa saisi koskaan kehua, mutta eihän mä tätä tehnyt oo. CSF:n öljyn jäähdytin, ei vauhdutin. Tää on nyt saanut 2 kertaa isoa kipiä. Viime syksynä... Oliko kiva? Kyllä, vähän liukasta. Roope silloin 30 veti tämän lapualla sinne hiekkapenkkaan oikein huolella niin, että se oli silloin tässä meillä tässä välijäähdyttimen alla, niin se taittui tonne koneen alle. Silloin meni 1 tefloniletku, joka rupesi vuota. Nyt me ollaan ajettu tämä niin kuin aika saatarin lujaa kivehen, tää laite. Ja tämä on ollut siinä samassa nurkassa, mihinkä se kivi on kolannut, niin ei täällä ole mitään muuta kuin pikkusen puskuri tehnyt tonne ripoihin jälkiä. Tuohon on tullut vähän betonista ihottumaa. Niin tää kenno on täysin eheä, ei vuoda mistään. Ainoastaan nämä tefloniputket on taas mennyt tuosta kurttuun, niin siitä oli tullut pikkusen öljy. Tuo prässäys on tuosta niin sanotusti vähän pettänyt. Voi kyllä suositella, että nämä CSF:n kennot nyt ainakin kestää. Ei ainakaan normaalikäytös paineesta kyllä hajo. Sitten täällä on vähän etupuolella. Niin. Välijäähdytin on pikkusen noussut pystyyn, kun tää on tää runkoaisan pää tästä Solomusa ja sitä kautta sitten tää on aika mielenkiintoinen yhtälö tällä hetkellä tää ahtoputkisto tällä puolella. Turpon puolella ei oo mitään hätää. Tämä on löysällä ja tää ei oo tältä puolelta pompannut juurikaan, kun se on se pusla korkannut, niin se on vaan niinku pompannut ylähäpäin, mutta se ei oo ihan hirveästi tullut vissiin eteenpäin. On se voinut käydä, mutta täällä on ainakin kaikki ehjää. Mut sitten tällä puolella on tällainen lievä jumi. Ja se siitä irti saadaan, pitää vaan tää kuuleri ottaa tästä ensin irti, että se on painanut tosta ton lähtökurvin tuosta kuulerin puolelta niin pikkusen pystyy. Ja sit sellainen hauska ilmiö, mä huomasin hötsisolles, niin kaasuläpän pultis, niiden imusarjan kierteet on tässä. Kaikista 4. Tuosta näkyy, että se on tullut 0,5 senttiä pitkältä. Eli täällä on niinku jossain kohtaa siinä rytäkäs on käynyt sillä lailla, että on tää moottori ilmeisesti niin kun mennyt niin kovalla voimalla myös taaksepäin, eli se on tehnyt niin kovan tällaisen etutakaliikkeen, että on ollut jotenkin jökistä ahtoputki tässä, niin se on repässyt tämän kaasuläpän pultit ja niiden kierteet täältä. Boys, tää on irti käytännössä tää kaasuläppä tuossa. Se on niinku kohtuullisen erikoinen ilmiö. Muuten täällä nyt ei näy sillä lailla mitenkään kummalliselta. Tästäkin kun katsoo tonne päin, niin huomaa heti, että toi lokasuojan kotelorakenne tai runko, miksikä tuota nyt sanotaan, niin sen huomaa, että se on tosta kohtaa vekillä. Ja
Samaten tuolta näkyy tosiaan runkoaisan päältä, niin siellä näkyy selkeästi sieltä on maalikin lohkeillut siitä kohtaa, mistä se on vääntynyt. Että vähän tulee oikaisupenkillä hommaa. Mutta kone on niin kuin eheä ja se ei tarvitse kun nostaa kolostaan pois ja tehdä ihan perustsekkaukset. En ajatellut edes avata varmaankaan. Katsotaan nyt talven aikana mitä sitä keksitään, mutta täällä on nyt sen verran vähän ajettu viime huollon jälkeen, että voi olla, että ei tarvitse kun tehdä ohivuotomittaukset ja ihan perus tällaiset vähän normaalia syvemmät analyysit, niin se saa jatkaa sitten elämäänsä ensi vuonna. Nostaa. No niin, anna pala. Nyt ei pysty enää. Holla sano Suomen mestarikin. 16 kerralla onnistu. Mitä se Suomen mestari sanoo? Hola. Gallo. Siinä se nyt on, off-season on virallisesti alkanut. Auto on kana ja kaikki on solmussa. Tää on oikeastaan tää etukulma tästä on pois hyvästä. Että tästä nyt sitten auto menee tuohon naapuriin ja korirobottiin ja sitten meille ilmoitetaan kun me saadaan tulla noutamaan poika kotiin ja toivottavasti tästä vielä kalu saada. Jos ei tästä kalua saada, niin mitä me sit tuhka tehdään? Tehdään siitä kalu. 2-kuton. Joo, ei saa. Siihen RVD-setupia mä vetäsen senkin kiviseinään. Tää on mun juttu. Ei vaan, opetellaan nyt ajaa taas simulaattoria. Joo, eikä tämä oikeastikaan paha oo. Ei. Pahempiakin on nähty. On. Kyllä niitä aikoinaan sanotaan liettualaisella, ei kun latvialaisella, ei kun minkä maalaisia, ne on ne kovat sepät, joiden käytetty ja 100 000 kilometriä ajettuja mersuja tänne tuodaan paljon, niin tämähän on aivan niinku mintti. Tää on ehtotava. Tää tulisi ihan lokasuojan vaihdolla vielä kuntoon siinä. Niin onkin joo, ei siinä mitään. Pikkasen puoltaa oikealle, mutta ei paha. Vähän nostoa. Kattokaa kun on iskari on revennyt. Tukivarsi on paha solmu. Se on rikki. Tää on rikki. Täällä on paha rikki. Onneksi meillä on sellainen kakkakasa tuolla toisella hallilla, että jos toi pitää tuo kulma vaihtaa, niin meillä on ehjä auto. Ja Joni oikoo. Ja Joni oikoo ja naapuri oikoo. Mainostetaan sitten asiaa enemmän, kuin nähdään millainen lasku sieltä tulee. Mä kyllä huvittaisi tietää, että saiskohan tuosta iskarista vielä niinku ehjä.
Miksei saisi? Vittu. Saa vaihtamalla. Se on murtunut vissiin tuolta mutkalle. No nuo jos uusi, mutta se on vissiin murtunut tuolta, niin mä luulen, että se ei toimi enää. Niin... No eihän se tarvitse, kun tää vaan kato vaihtaa. Ottaa jomista kuulee alaosa ja kieputtaa tohon. Sama pystykierre niissä on kaikissa.